Noa-säästöpankki ja Urbaani kyläpankki, joka toimii täällä pääkaupunkiseudun alueella. Meillä on töissä noin 100 henkeä. Meidän toiminnan perustana aatteena on edistää meidän asiakkaiden taloudellista hyvinvointia. Ja jotta me voidaan tätä tehdä, niin pitäähän meidän henkilöstönkin olla osaavaa, innostuvaa, hyvinvoivaa, asiantuntevaa. Jos me mietitään, mistä työkyky koostuu, niin sehän ei koostu pelkästään terveydestä ja toimintakyvystä. Se koostuu siitä, että me ollaan asiantuntevia ja me voidaan kehittää meidän osaamista. Ennakoiva työkyvyn ylläpitäminen on avainasemassa, kun mietitään kokonaisvaltaista hyvinvointia. Ja meillä se näkyy siinä valmentavassa kulttuurissa, jatkuvassa avoimessa vuoropuhelussa. Ja se tarkoittaa sitä, että me myös vertaisvalmennetaan täällä toisiamme. Tähän kaikkeen meitä tukemaan me otettiin meidän kumppaniksi Mehiläinen melkein 2 vuotta sitten. Työkykyturva tarjoaa meille moniammatillisen tiimin, joka tukee ja sparraa meitä siellä meidän arjessa. Me ollaan järjestetty virtuaalisia kahvihetkiä meidän työpsykologin kanssa ja esimiehille me ollaan tarjottu räätälöityä valmennustukea sinne arkeen. Erityisesti nyt poikkeusaikana niin on korostunut tämä palveluiden laajuus ja selkeys ja se pakettihinnoittelu työkykyturvassa on tosi yksinkertainen. Mikä meille tässä yhteistyössä on tärkeää nyt ja myös jatkossa on tietenkin se, että meidän henkilöstö tavoittaa meidän työterveystiimin jäsenet mahdollisimman helposti ja vaivattomasti. Ja varsinkin korona-aikana, kun ohjeistuksia on niin monessa suunnassa, niin Mehiläinen on hienosti nivonut yhteen työnantajalle, että mikä on aina varten otettavaa ja mikä pitää viestiä eteenpäin. Tämä on auttanut meitä tosi paljon.